siellä tällä hetkellä kärjissä. Ne hetket koittavat juuri näillä sekunneilla, kun sitten siellä on Jarno Trulli. Toyotalla vähän pyörähtänyt, ei kuitenkaan osu mihinkään, joten aikaa jo voi jatkua normaaliin tapaan. Hetken aikaa siellä keltaiset liput heiluvat ja sillä päästään siitä. Ja nyt ollaan sillä sekunnilla, kun pitää tuo viimeinen yritys aloittaa, jos aikoo vielä tässä aikaa, jossa ehtiä tuon kierrosajan tehdä. Ja tässä nähdään sitten Jarno Trullin tilanne. Aika pitkälle lähti kyllä tosta noin, että nopeus ihan ylikova tuohon jarrutukseen ja perä irti ja kuitenkin pehmeämmällä rengasseoksella, että ei vaan näytä toimiva. Ja kyllähän se tänä viikonloppuna ollaan kyllä nähty se, että jos Pikeillä on ollut ongelmia, niin kyllä on ollut Jarno Trullillakin, että paljon ollut spinnauksia.